Tervetuloa kanavalle ja yllättäen täällä on keskustelemassa mun kanssa niin Perniöstä Petteri Kallonen. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Ja päivää täällä taas ollaan vanhan liiton tyyliin. Ja mitäs meillä olisi aiheena? Nyt sä saat sanoa, mitä me nyt keskustellaan. Niin, no ei välttämättä mitä sen koommin, mutta eletään mun kirjoissa syksy, kesä alkaa olemaan ainakin pikkuhiljaa mennyt pois, niin mitäs loppuvuotena, me tiedetään, että mitä kesä tässä toi tullessa, ainakin omalta osalta, niin se meni aika paljon tuolla teatterilavalla, ja viime talvi ja kevät meni teatterilavalla ja tälleen, mutta mites, jos puhutaan nyt tulevaisuudesta, mitä tämä loppuvuosi tuo tullessaan, niin muutama sana vaikka siitä. Joo, sanotaan näin, että äsken kävin tuolla kokeilemassa golfia, eli toisin sanoen tarkoittaa sitä, että olin viime viikolla, niin torstaina, niin kävin Epi Kettusen opissa ja sitten yritin tänään käydä kurkkaamassa hetken pikaisesti vähän muutamalla väylällä, 5 väylää, kunhan mä menin, 6 väylää suurin piirtein ja katsoin, että menikö ne opit yhtään perille. Itse asiassa Tenniksessä oli hyvin, hyvin rentous löytyi jostain kumman syystä, ja sitten tuo golfissa niin uskomattoman hyvin, hyvin meni siinä mielessä, että se on, tämä tähdittää mulla seuraavan kuukauden puolitoista, riippuu tästä syksystä, niin tulen käymään tuolla golfissa, ja sitten kun ilmat menee heikoksi, niin sitten siirrytään pelkästään tennikseen, ja sitten taas näiden YouTube-kanava-hommeleiden kanssa, katsotaan nyt, mä en oikeastaan tiedä, että mitä kaikkea tänne pitäisi tulla. Mulla on paljon varastossa aiheita ja aiheita jo olemassa. Ehkä myöskin muutama tekninen juttu, niin katsotaan, mitä mä saan niistä tulille jossain vaiheessa. No niin, se kuulostaa hyvältä. Niin kuin mä ehkä vähän turhan kiteesti kiteytin tuon mun kesän ja kevään, kun mä sanoin teatterin, on periaatteessa kyllä oli jo aika lailla periaatteessa vaan sitä, mutta siis kyllähän tässä siinä kerkesi kaikkea muutakin tehdä niin kuin kuntoilla ja tämmöistä näin, mutta se meni kyllä aika lailla teatteri, mutta nyt niin kuin on hyvä se, että nyt kerkee siitä vähän hengähtää, että ainut mitä meillä on, niin meillä on tuossa lokakuussa muutama lisänäytös tuohon Kyllä isä osaa Espanjassa hommaa, ja sitä lähdetään nyt ihan tässä parin viikon päästä herättelemään uudestaan henkiin, ja pari näytöstä tuossa lokakuussa on niitä, mutta sitten tulee semmoinen huhtikuuhun asti tuleva aika lailla semmoinen breikki. Mä nyt olen jo itseni tuohon ensi kesään siteenarut, että jatkan silloin vielä kesäteatteriprokkista ja mikä siinä voi sen kesän hyvin silleenkin viettää, mutta toi talvi tulee nyt ehkä olemaan vähän semmoinen, kerätään ajatuksia, pidetään itsestään huolta ja ehkä muutama podcast-juttukin on tulossa kuitenkin vielä, tai Okei. on Eikö sulla varmasti. ollut jotain puukattunakin tai haettuna, tai että sä oot vähän jääkiekon puolelta, niin vai onko tämä salaisuus? Joo, se on, mä en ihan uskalla sanoa sitä vielä varmaksi, koska se on aika varma, mutta se vielä viimeistä silausta vaille, mutta siis mahdollisesti live-haastattelua tuolla Turkkusessa olisi tiedossa, ja se olisi kyllä hienoa, jos se saataisiin järkättyä, mutta yritän aktiivisesti pitää tiettyjä somekanavia pystyssä, varsinkin toi TikTok, koska siellä lähestyy ihan kohta se 15 000 seuraajaa, ja se on kyllä hauska, että jos se saataisiin menemään rikki. Mutta et, niin kuin, nyt pikku hengähdystauko teatterista ja katsotaan, että mitä sitten talvella kehitetään tai muutakin. Mites onnistuisiko se joskus, että tehtäisiin se TikTok-live? Mä en tiedä, että onko siinä nyt kaiken kaikkiaan järkeä, mutta siellä aika moni oli semmoinen, jotka oli 1000 seuraajaa, ja niitä oli varmaan kymmenkunta siinä mun TikTok-livessä, minkä mä tein. Se on vaan valitettavaa, että sitä ei pysty katsomaan myöhemmin. Siellä oli varmaan useita tyyppejä, näin kommentteja ja muuta tämmöistä näin, ja puhuin presidentinvaaleista USAsta ja muuta tämmöistä, ja joku sanoi, että Esko presidentiksi. Niin joo.
ja muuta tämmöistä, mutta sitten siellä oli monta semmoista, että olisi voinut tai siis klikata siitä, että tämä tulee niin kuin liveen mukaan. Joo, joo, siis tolleen se toimii, tolleen se toimii, ja me voidaan ehdottomasti sun kanssa joskus he koittaa sitä, joo. Joo, joo, mä en tiedä, että mitä me saadaan aiheeksi, vai sitten keskustellaan kaikenlaista tuossa. Yhtään ei TikToki niin kuin saanut lisää tilaajia sitä kautta tai muuta tämmöistä, mutta... Yleensä sitä kautta tulee, ne ihmiset suosittelee just sitä, että jos sä haluat TikTokin lisää seuraajia, niin pidä liveä, ihan oikeasti sieltä ne tulee. Mä pidin joskus tosi paljon liveä. Tai ei tosi paljon, mutta aina kun mä pidin, niin sieltä ne seuraajat aika paljon itse asiassa tuli myös. Okei, joo, joo. Sen mä huomasin, että siis jos YouTubessa mä pidän liveen, niin siellä on 3-5 välillä yksi seuraamassa kerrallaan, mutta tuolla TikTokissa niin mä näin varmaan 250. Et kun mulla on seuraajaa, niin niitä tippui koko ajan. Siellä tuli niinku ja sitten oli Kyllä. välissä. Se on suositumpi kuin YouTube. Joo, niin on. Niin on selvästi. Varsinkin mitä tulee live. Niin. Joo, ja sitten kun siellä on se kirjautumispakko tuossa YouTubessa, ja moni vaan tulee katsoa se video, eikä ne viitti kirjautua, niin se niin kun rassaa sitten lisää sitä hommaa. Mutta kyllä mä meinaan YouTube livekin ehkä tehdä jossain vaiheessa vielä. Mutta muuten loppuvuosi, niin en tiedä. Tässä on kop kop. Maalaamatonta puuta, niin olen niin sanotusti terveen kirjoissa. Ja siitä tulikin mieleen, hei, meidänhän piti jutella tästä sun hienosta terveysprokkiksestakin. Piti. Erikseen? Se pitää varmaan ehkä erikseen sitten ottaa, koska nyt me muuten poiketaan aiheesta. Kyllä, kyllä, joo, joo. Kyllä se poiketaan aiheesta nyt, joo. Mutta siis se, mitä mä itse, niin kun... Totta kai toivon, ei ole semmoisia niinku tavoitteita, mutta toivon, että nyt varsinkin kun tässä tulee väkisinkin lokakuun jälkeen se tauko teatteriin, niin olisi tosi kiva siinä välissä päästä erilaisiin muihin prokkiksiin mukaan. Sitten kehittää vielä lisää tätä, kun niin paljon kuitenkin tehnyt tuota TikTokia ja YouTubea, ja ne on kuitenkin antanut mulle suurimmaksi osaksi isoin mahdollisuuksia, että mä oon päässyt erilaisiin tilanteisiin ja paikkoihin niiden avulla, niin mä koen ja pyrin ylläpitä sitä. Ainut mun pitää nyt vaan itselleni hommata vähän parempaa koneistosta, mikäli mä haluan sitä YouTubea vielä laittaa sinne jotain materiaalia, että TikTok toimii puhelimen avulla mun kanssa, siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta mä yritän päästä aktiiviseksi tuonne YouTube-maailmaan, mutta mä tarvitsen siihen vähän muutakin kuin pelkästään tabletin tai tämän kännykän. Okei, joo. Mä laitoinkin sulle vinkin, ja mä voin laittaa tähän alle, jos joku on kiinnostunut, että mistä. Et jos ostaa läppäriä, niin suosittelen, että ei osta uutta 400, 300, 800 läppäriä, vaan ostaa käytetyn, joka on 3 vuotta vanha. Ne on ollut firmakäytössä ja sitten on liisattu, niin ne pannaan takaisin myyntiin, ja niitä saa tuommoisella 350-400 €, ja ne on todella hyviä versioita, että mä ostin vaimolle semmoisen joskus vuosi sitten suurin piirtein, ja nyt täytyisi akku vaihtaa. Se tuli, akku oli siis siinä, että saatiin ilmaiseksi uusi akku siihen ja niin poispäin. Mä luotan se, että mä rupean tekemään näitä ostoksia, niin sinä saat olla minun neuvonantajani siinä kohtaa. Okei, joo, ja joku on tuolla, tämä on hassua, kun ihmiset ei käy kommentoimassa tuonne alle. Kannattaisi kommentoida. Eli moni katsoo näitä videoita, mutta ei kommentoi. Mutta sitten kun mä tapaan tuolla kaupoissa ja muusta semmoista, joo, ne on kivoja, me katsotaan sitä, juu, juu, juu. Ja. Milloin tulee seuraava autovideo? Niin mä sanon... Ei, tiedätkö muuten mitä? Mun on pakko sanoa, että tämä on hauska juttu. Tai tämä liittyy vähän siihen samaan, mutta siis kun nyt kun ollut tuossa teatterissa, varsinkin täällä, missä mä asun, niin kyllä ne ihmiset niin kuin tietää, mitä mä niin kuin teen, että on ollut teatterissa tälleen, niin moni tulee kysymään silleen, kun on loppu, no mitä seuraavaksi kaikkea kivaa hauskaa on tulossa, että mitä seuraavaksi kaikkea kivaa hauskaa on tulossa, mutta on niin kuin tosi mielenkiintoista, että tollasta tullaan kysyä, koska 2 vuotta taaksepäin niin en mä olisi ikinä uskonut, että multa tullaan kysymään tommosia asioita. Niin kuin YouTubea niin varten tai TikTokia. Ei, niin kuin teatteria, näyttelyä. Teatteri, joo, joo, näyttely, kyllä. Niin kuin sen osilta. Joo. Niin se on tosi niin kuin hauska silleen, että miten saa semmoista positiivista palautetta ja on niin kuin muut ihmiset on kanssa silleen niin kuin
kiinnostuneet silleen, että no mitä seuraavaksi tai tällaista näin. Joko sä oot näyttelijä? Niin, mikä on mittakaava näyttö? Kyllä mä olen pikkuhiljaa sitä mieltä, että olen, jos me nyt ruvetaan oikeasti sit katsomaan sitä asiaa, mutta varmasti on olemassa näitäkin ihmisiä, jotka eivät vielä koe, että olen näyttelijä, Vieläkö sä en mä saat tiedä. kommentteja siitä, että eikö sulla pitäisi olla joku oikea työ? Niin, siis en mä nyt tiedä kauheasti sitä, se on ehkä semmoinen ikuinen kiusa, mikä ihmisillä on, ketä tekee jotain muuta kuin olet maanviljelijä tai kaupan kassalla töissä tai metallifirmassa, niin sit sä et tee oikeita töitä. Et jos sä teet jotain sosiaalista mediaa, kumppanuusjuttuja tai näyttelyhommia, niin sehän ei ole oikea töitä. Sehän ei ole. Ihmisethän ei. Vaikka käy tuolla sykkeessä tai tuollaisissa telkkariprokkiksissa, mistä kuitenkin saa niinku rahaa, mutta eihän se niinku oikeata työtä kuitenkaan. Joo, tämä on vähän. Ei, kyllä mä nyt uskallan sanoa tässä vaiheessa jo, niin kuin, että ollaan menossa siihen suuntaan ainakin. Kyllä mä oon, mun mielestä sä olet näyttelijä. Mä oon sitä puhunut jo viimeiset 2. No, olkoon näin. No, sun pitää vaan nyt se hyväksyä kerta kaikkiaan, että sä olet. Kyllä se pitää. Joo. Ja sitten sit me voitaisiin kokeilla, että et tota, hyväksyisikö toi Wikipedia sut. No ehkä me ei lähdetä nyt siihen hommaan. Eikö lähetä? Ei mitään. Tällaista, tämmöisiä mutta, suunnitelmia meillä. Niin, tämmöisiä suunnitelmia tässä, pistäkää kommenttia alle ja vinkatkaa jotakin, mitä te haluaisitte kuulla, niin. Mitkä on hyviä, kivoja asioita, niin, ja sitten muistakaa peukuttaa ja pistää kanavaan tilaukseen myöskin. Ehdottomasti juurikin näin. Joo, kiitoksia ja näkymisiin. Moi. Jaa, morjes.